Moni meistä tuntee pöytäjääkiekon hauskana ajanvietteenä, jota pelaillaan kavereiden tai perheenjäsenten kanssa. Pöytäjääkiekko urheilulajina on kuitenkin monille vielä uusi tuttavuus. Pöytäjääkiekossa kilpaillaan tosissaan aina kansainvälisellä tasolla saakka. Suomessa on harjoitettu kisatoimintaa jo 1990-luvun alusta asti. Nykyään SM-tasolla kilpailee aktiivisesti yli 150 pelaajaa. Kansallisia ranking-turnauksia järjestää Suomen pöytäjääkiekkoliitto yhdessä paikallisseurojen kanssa. Liitto valitsee myös Suomen edustusjoukkueen maailman- ja Euroopan mestaruuskisoihin ranking-kisamenestyksen perusteella. Kauden aikana pelataan yhteensä 7 ranking-turnausta. Yksittäiseen turnaukseen osallistuu normaalisti 50 pelaajaa ympäri Suomea. Kauden aikana pelataan yleensä 7 ranking-turnausta, joissa pisteitä jaetaan naisten, veteraanien, junioreiden ja avoimen sarjan parhaille. Pöytäjääkiekko itsessään on sorminäppäryyttä vaativa taitolaji, jossa yhdistyy hyökkäyksen ja puolustuksen taktiset kuviot, nopeus sekä hermo. Huipputasolla mentäessä mukaan tulee myös pelinlukutaito, jolloin vastustajan heikkoudet on löydettävä ja käytettävä hyväksi. Marraskuussa 2006 pelattiin kansallinen ranking-turnaus Espoon Leppävaarassa. Lepuski Openiin osallistuu 42 pelaajaa, joista kaukaisimmat saapuivat Oulusta asti. Yksittäinen matsi kestää 5 minuuttia ja finaaliin asti selvinneet pelaajat saivat pelata yli 50 ottelua. Yhteen laskettuna tämä tekee ajallisesti yli 4 tuntia pelaamista. Avoimen sarjan finaaliin tiensä selvittivät Mika Myllykangas ja hallitseva Suomen mestari Roni Nuttunen. Seuraavaksi näemme parhaimpia paloja finaalista. Menestyksellinen hyökkäyspeli vaatii molempien käsien yhteistyötä. Suurin osa maaleista syntyykin suoraan syötöstä. Puolustus on tärkein osa peliä. Pöytäjääkiekossa puolustus jakautuu 2 tyyliin. Boksatessa veska pitää maalin keskialueen ja puolustajat ottavat kulmat. Flipperipuolustuksessa maalivahti pitää kulman ja puolustaja yrittää estää vaaralliset poikkisyötöt. Keskialueen sumputuksella pyritään katkaisemaan hyökkäys jo keskiviivalla. Peruskikka syntyy, kun oikeanpuoleinen hyökkääjä syöttää kiekon keskushyökkääjälle, joka työntää kiekon maaliin. Keskushyökkääjälle suoritettavat sentterikikat ovat pelin taidokkain osa.
Vasemmalta puolelta tehtyä syöttömaalia kutsutaan koneeksi. Oman osansa vauhdikkaaseen peliin tuo myös hauskat ja onnekkaat tilanteet. Lisää tietoa pöytäjääkiekosta löydät Suomen Pöytäjääkiekkoliiton nettisivuilta.